Chroma Cream värisampoiden koostumus auttaa neutraloimaan välittömästi hiusten ei-toivottuja lämpimiä vivahteita. Se hoitaa ja ravitsee hiusrakennetta ilman painavaa tunnetta. Hiuksista tulee pehmeät ja sävyistä raikas. Chroma tekee hiuksista jopa kolme kertaa kiiltävämmät. Sarjassa on kolme sävyttävää sampoota. Violetti samppoo neutraloi keltaisen vivahteita vaaleissa hiuksissa. Sininen sampo tasoittaa tehokkaasti oranssin eri sävyjä vaaleanruskeissa hiuksissa. Ja tummien hiusten pelastaja on vihreä shampoo, joka neutraloi punaisuutta nimenomaan tummemmissa pohjissa.